Mikä tää on? Jani Luoto. Terve, mä oon Ossi Mäntulahti. Rata 4, Jarmonieminen, 235. Mikä numero? 234. 219. No niin, nyt alkaa. Ootas, Janne vielä numero. Rata 3. Aloitus, pikaisesti. Aika käy. Ai tervetuloa seuraamaan tätä kilpailua. Nyt on kovat piipuset, mitä meillä on täällä myöskin kommentoimassa Keijo Roosberg. Kilpailu aikaa erittäin mutkikkaisen merkeissä. Keltainen auto jäi paikalleen, täytyy sanoa. Miten Keke kommentoit? No virkitysportti voidaan sanoa, että tällaisella sateisella säällä, mä tykkäsin aina sateisista säästä. Tällaisella säällä on tietysti voimakkuudet aivan toista luokkaa. Tämähän on kerjassa hienoa. Ossi on nyt kilpailuisen johdossa. Ossi Mäntulahti, miltä nyt tuntuu? Kuulet, tämä on tietojärjestelmän mieheltä aivan loistava suoritus. Ai, onnea myös jatkossa. Mä varasin tähän sadekelin renkaat. Siis sadekelin renkaat. Mites Keke, nämä sadekelin renkaat, millaisia ne yleensä ovat? No 95-portti voidaan sanoa, että toki sadekelin renkaat tarvitaan silloin sataa. Että. Nyt pitää mennä verokiilasta yli. Tämä on tiukka paikka. Täytyy sanoa, että tämä on tiukka paikka. Nyt mennään verokiilasta. Se on pysyttiin radalla. Hän suorastaan lensi tästä yli, mutta täytyy sanoa, tämähän on kerjassa uskomaton. No, minun vuoroni. Seuraavaksi lähtee sieltä harmaa auto. Edelleen sateinen. Se vaikuttaa. Nyt meni keulilleen. Mitäs tähän sanot, Keke? Viipartista täytyy sanoa, että tuolla on vaaratilanteita olla ja tällaisella säällä. Mutta ei mitään. Kiila juuri. Ja nyt on siellä seuraavaksi keltainen auto vuorossa. Täytyy sanoa, että tämähän on käynyt. Nyt se meni ylös alaisin koko auto sieltä. Täytyy sanoa, että tämähän on kerrassa uskomatonta. Tässä on Mannerheimin tietä ikuinen ruuhka. Nyt on paha paikka. Mannerheimin tiellä ikuinen ruuhka. Ja Ossi Mäntulahti on kilpailussa ilmeisesti tällä hetkellä keulilla. Ja täytyy sanoa, että... Eikä! Täytyy sanoa, että tuhannen kuulmaista. Peruuttamalla ei pääse eteenpäin. Mutta missä on? Minä kierrän verokiilan. Koska tässä tilanteessa tarvittaisiin myös Mika Saloa, Gigiitä. Tämähän on kerjassa hienoa, nimittäin kilpailu etenee. Oho! Lentää lähtee. Tämähän on kerjassa uskomatonta, vai mitäkin? Viipartti voidaan sanoa, että toki tämä kilpailu on äärimmäisen kova. Paikalla äärimmäisiä ammattilaisia. Mä jäin ruuhkaan kiinni. Tässä tilanteessa hän jää nyt Ossi Mäntulahti. No niin, täältä lähdetään keulille. Mutta Jarmo on siinä loistavassa vireessä. Mutta auto keulii hieman, täytyy sanoa. Jani on kyllä nyt pahassa paikassa. Jani on nyt uskomattoman pahassa paikassa. Miten hän selviytyy tästä tilanteesta? Se jää nähtäväksi. Katsotaan nyt. Vähän oli heikko suorassa. Täytyy sanoa, no ehkä hieman... tässä tilanteessa voisi tietysti muistella myöskin kohteluita, vai mitä kekeä. No toki mä sanoisin, että tällaisessa formulakisassa täytyisi mielellään pysyä formula-asioissa. Koska 95% ihan se, että jos on märkä auto, niin se ei kulje niin kovaa kuin kuiva. Tämähän on kerjassa uskomatonta. Sieltä keltainen auto, mutta nyt Ossi Mäntulahti on aivan fantasissa vireessä. Ja tunneli seinä. Täytyy sanoa. Keskustatunneli. Tässä tilanteessa nyt tulee mieleen, kun Mika Salo 85 vuonna sanoi, että sateinen auto ei kulje niin kovaa kuin kuiva. Tässä tilanteessa täytyy muistaa tietysti, että kilpailu on äärimmäisen kovaa. Paikalla on uskomattomia ajajia ja suorittajia. Kilpailu on kerrassaan uskomaton. Ja nyt keskustatunneli. Ossi Mäntulahti. Oi. No, miltä tuntuu Pussi, nyt Ossi? Ei tunnu hyvältä nyt. Tässä on joku tietyö niin kuin, taas. Siinä on ruuhkamerkki. 95% sun pitää ajaa sikaanista. Se oli paha. Vapaasti hengittävällä autolla 95%
voidaan suorittaa sellaisia urotekoja, joita myöskin meikäläinen suorittanut aikoinaan. Tämähän on kerrassaan uskomatonta, nimittäin keltainen auto on siinä. Mitä ei tapahtuu? Mitään mahdollisuutta. Ei, kyllä nyt on Jani paha. Ei, mä käytän oikeaa taktiikkaa, mitä oikeasti näitä... Mutta Janilla on oikea taktiikka tähän. Jää nähtäväksi, mitä tapahtuu. Auto menee ylös alaisin. No niin, mitäs tietojärjestelmämies meneekö nyt? Tietojärjestelmämies menee maaliin. Nyt Ossi Mäntylaati. Ei vielä päästy maaliin. Ei kilpailu menossa. Kyllä. Tämä on liukas rata. Liukas rata, joo. Ratahan on tietysti liukas, koska täytyy sanoa, että tällaisessa tilanteessa kun sataa, niin rata on liukas. Siihen tuli. Katsojat kuvaan. Tämähän on kerrassa uskomatonta. Hei, niin täällä huijataan. Kilpailu äärimmäisen kovaa. Se saa ihan siitä vapaasti sivusuuntaan. Ai, sivusuuntaan niinku. Joo. Ai joo. No niin, meneekö tunneliin? Anna sille. Ei mene. Nyt ei, mene. Tu- ei mene tunneliin. Ei mene. Ei mene tunneliin. Hei! Tämä on paha paikka. Tässä tapauksessa tietysti, jos tarjottaisiin näille kilpailijoille ruisleipää kesken kaiken, niin ei tiedä mitä tapahtuisi. Yes! Onko se mukaan maali? Kyllä se on maalissa tuossa vaiheessa. Ei. Onko auto nyt maalissa, Ossi? Kuinka on tämän asian laita? Kyllä on asian laita niin, että se on maalissa. Täytyy sanoa, Ossi, onnittelut. Nyt kakkosijasta käydään kova kisa. Kakkosijasta käydään todella kovaa kilpailua, vai mitä, Keijo? Aina 95 portti täytyy sanoa, että kakkosija on aina tietysti hyvä sekin. No niin, nyt osallistujat kättelevät toinen toisiaan ja lyövät kättä päälle hienon voiton merkiksi. Täydellinen vaalivoitto. Tämä oli uskomaton suoritus. Se oli hieno suoritus. Otetaan se heti peräseen.